Ai tässä? Niin. Se on just tuolla. Noniin. Noniin. Suudu jo. Noniin. Se ei mene sinne kylmälle. Näin, kato sillä. Ainoa mitä mä vaan jännitän, että ne on tullut semmosia niin, mutta ainakin ne oli kaikki ihan nimettyjä. Se tulee vähän niinku täältä etelään. Se ei mene just Vitsi. Käsi menee vähän väärässä. Menee niinku reitän puolella. Niin no se itse. Voisit sanonut, että sä oot täällä. Mä kiersin melkein koko kylän. Käden asennosta näkee. Et se on liian pystyssä se käsi, kun se pitäisi lähteä tonne, niin se lähtee vähän yläkautta. Niin oli siinä munkin kylässä se. Ei toi ollut hyvä. Tää työntämällä lähtee. Paljon se oli? 882. 40 senttiä ei tuli parannus. Hyvä alku kuitenkin jo. Heitetään. Tänään. Lähtee itse asiassa koko työntö lähtee luontevammin, kun saa sen syvemmän asennon. Jaloilla pommittaa ylöspäin samalla, niin se jotenkin tuo siihen käteenkin luontevamman liikeradan. Kun ottaa heittotyyppisen vauhdin, niin siitä tulee myöskin heitto. Niin. Kauasti saa huilat. Jos haluat. Ootteko silloin heittänyt? Kerran. Noniin. Tuleeko? Joo, Tulee sinne. Ukkonen jyritää siihen. Joo. Näin hereillä. Ei tässä nyt toisen kerran ole. Se oli matala, yli on. Kävä. Teillä on nyt molemmilla 2 heittoa. 827. Eli vielä 1. Joo. Oli viimeinen heitto.
Tarvitse sitä? Kyllä. Ja veikkaan, että tämän voimalla tulee aika pitkä työntö viimeisellä mulla. Tietenkin olisi kivempi, jos olisi isompaa, mutta sitten toisaalta kyllä mä tiedän, mitä aika paljon liikennettä kaikilla ei. Ja sitten Meillä ja siellä on aika kovaa, niin toisaalta Synnäristöön voi olla jopa pidempi. Joo, on. Joo, ei. Se ei kuitenkaan nyt ole sitä toivottavaa, että meitä pystyy saamaan. Jos lähtökohtaisesti tietää, että se on 85 saatiin, niin ei ole niin. Ei tarvitse hetken mennä. ei kai. Tän. 03. Ai oli! Yes. Ai, tuliko eka kerran yli 9 metriä? Tälleen virallisesti. Epävirallisesti kyllä mennyt pidemmälle. Hyvä. Tärkeitä senttejä. Onko liikaa? Et kuitenkaan ollut tosi. Tässä Anna meinaa siinä niin. Mitä viimekseen? Viime heitto pitäisi Haastatteluvideothan teidän pitää ottaa tunnelmia tästä nyt niin tauon jälkeen. Sä tiedät paremmin. 7. Ai et yliotti. Yes. Tässä on nyt tärkeitä pisteitä. Vaatii 29. Sait 1 sentin. Luona, niin mulla kuulostaa tästä. Mitkä viimeksi? Kuvatkaa nyt joku haastatteluvideo. 60 senttiä parannusta kuitenkin. Sulla 10 senttiä huono. Mitä? Mennään huonosti. Vielä lämmittelystä paljon pidemmän.